Tesla Model S ja sellainen ongelma oli, että autoa virrat päälle laittaessa ohjaustehostin ei välttämättä herännyt. Kuitenkin jos se heräsi ajaessa, se ei koskaan lähtenyt pois päältä, vaan pysyy koko ajomatkan ajan. Mittasin tuolta tuplajohdoista plussat, miinukset sekä avasin epäsyksikön päädyn, joka on todella hankala saada ehjänä auki, ei onnistu. Siellä on ohjainlaite, siellä ei näkynyt kosteutta. Siinä oli noin pienemmät johdot, ilmeisesti kanväyläjohtoja. Sekä toinen johto lähtee tonne ohjauskulma-anturille. Ja siinä on ohjausmomenttianturi. Ne oli ehjät, koska sen pystyy tarkistamaan servicevalikon kautta, antaako se ohjauskulmaa ja momenttia. Ottakaa kahvia välissä. Toi moottori on helppo irrottaa, se on 3 pultilla päädystä kiinni. Irrottaessa pitää vaan muistaa, kun se akseli ei ole keskellä moottoria, että sitä pitää kääntää ton verran, että hihna pääsee löysälle. Siellä on siis hammashihna. Sitten se vaan nutkutetaan ja se on irti. Uuden moottorin asennusta en kuvannut, mutta sen heitin samalla tavalla reikään ja vedettiin hihna tiukalle ennen pulttien kiristystä. Sitten vaan pyyhittiin kaikki paikat puhtaaksi ja remontti oli onnistunut sitä lukuun ottamatta, että se pyytää jotain huoltokäyntiä, päivitystä. Ilmeisesti sen moottorin numero on sen verran vaihtunut, mutta kaikki toimi, myös autopilotit ynnä muut.